YK on julistaman kansainvälisen alkuperäiskansojen päivän kynnyksellä. Muistamme, että Karjalassa asuu yli 300 kansallisuuden edustajia, joista alkuperäiskansoihin kuuluvat karjalaiset, vepsäläiset, suomalaiset ja venäläiset. Alkuperäiskansojen päivää vietetään maailmassa 9. elokuuta. Perinteellisesti tämän päivän merkeissä Karjalassa pidetään erilaisia tapahtumia, jotka on suunnattu paikallisten alkuperäiskansojen eli karjalaisten, websalaisten, suomalaisten ja venäläisten kulttuurien kehittämiseen. Vuoden 2010 väestön laskennan mukaan Karjalan Tasavallassa asuu yli 45 000 karjalaista, yli 8 500 suomalaista, yli 3 400 websalaista ja yli 500 000 venäläistä. Paikallisten kulttuurien aktiivisimmat edustajat ja järjestöt pyrkivät säilyttämään Karjalan websen ja suomen kielejä osallistumalla valtion pitämiin rahakilpailuihin ja pitämällä erilaisia tukitoimenpiteitä. Vuosivuodelta alkuperäiskansojen alueiden etnososiaalinen ja etnokulttuurinen kehitysohjelman rahoitus kasvaa. Näin vuonna 2018 siihen oli serretty vajaat 4 miljoonaa ruplaa ja vuonna 2020 tämä summa on kaksinkertaistunut. Vuonna 2019 pidetyn tutkimuksen mukaan alkuperäiskansojen alueiden etnososiaaliseen ja etnokulttuuriseen kehitykseen on tyytynyt 79,4 prosenttia väestöstä.